Victorinox ja Timanttiset esittää Taskuveitsen tarina. Kaikki alkoi yli 125 vuotta sitten, kun maailman ensimmäinen monitoimityökalu syntyi. Victorinox-veitsen isä Carl Elsener aloitti veitsien valmistuksen vuonna 1884 Ibachissa, Sveitsissä. Hänen keksintönsä Sveitsin armeijan taskuveitsi tunnetaan tänä päivänä kaikkialla maailmassa. Kiireisessä ja nopeaan kulutukseen perustuvassa yhteiskunnassa Victorinoxin sanoma on nyt ajankohtaisempi kuin koskaan aiemmin. Korkea laatu, pysyvyys ja kestävä kehitys ovat Victorinoxin sielun ytimessä. Sukupolvelta toiselle, kaikissa pienissä ja hieman suuremmissakin arjen haasteissa, Victorinox-veitsi on apunasi. Aina ulottuvilla, aina valmis palvelemaan. Victorinox, elinikäinen kumppani. Timanttisilta.